Öyle. Aran bravo. Aferin. Attention to the map. Attention to the map! Leopardi, kello 1, etäisyys 700. Kohde paurioitunut! Maali tuhottu! Attention to the designated grid square. Tyki seisku! Koordinaatit! Delta! 4! Delta! 4! Kuitti! Kulta! We no longer have the tankki! Kello 1! Etäisyys! 650! Maali tuhottu! Yes,
designated grid zone. Tankki! Teillä on 12! Etäisyys! 600! Maali tuhottu! Attention to the designated grid square.